8. Vasen helppo, älä 3. Ja vasen helppo, 120. Nyppy, vasen täys, 5. Oikee helppo, 2. Ja vasen eri, miinus 5. Oikee helppo, 2. Oikee eri, 3. Vasen helppo, pirun pitkä, 5. Ja oikee helppo, 5. Ja vasen nopee, 5. Ja oikee nopee, 101. Hyppy vasen laita, vasen täys, 5. Ja oikein helppo yli, nyppy 8. Ja jarrunyppy heti oikein eri, miinus 3. Nyppy 8 ylös. Vasen eri yli hämää. Jatkaa vasen eri aukeen, 181. Oikee helppo lopussa yli pirun pitkä, 5. Oikee täys, miinus 3. Ja vasen täys, miinus 120. Ja vasen täys, miinus 5. Oikee helppo, 100. Nyppy jatkaa, vasen täys, miinus. Ja 5 ja vasen helppo, 150. Oikee eri, miinus 5. Oikee eri, miinus oli tämä. Vasen täys, ylös, nyppy 8. Ja oikee helppo, 5. Ja vasen hidas risteys, ylös, 180. Hyppy, 220. Ja nyppy 5. Nyppy 100. Ja nyppy sido, 100. Ja oikee täys, miinus 100. Ja oikee täys, miinus jatkaa. Nyppy, 100. Ja nyppy 100. Ja vasen helppo, 7. Ja oikee eri, miinus 440. Maali. Eli 400 ja maali 100, vasen eri.